Eipä Utajärvessä ole ennen ollut tämmöistä. Ne on ollut kaikki arempia nämä linnut, mitä on ollut. No ei ole kyllä sinileväkään ennen. Se on ollut niinku kuvausta varten laitettu kyltti se. Sanohan heti, siis kuinka he tulikin heti kun sä otit kameraa esiin, niin tämmönen parvi. Mä olen tottunut siihen, että ne antaa kuvauttaa ja sitten saa jotain. No varmasti jos tuosta kukaan ottaisi, ne tulisi kämmenestä syömään. Joo, varmasti. Minäpä teen tempu, minä olen vanha eläinten kesuttaja. Tuku. No niin. Jos jakkaraa vielä, niin tässä päivä istuisi. Joo. Oli hauska tutustua pikkuserkkuun. Kiitos, oli.
Ota rauhalle. Hiljaa kun liikut, niin saat katsoa, ettei ne lähde lentoon. Ota siitä noita keltaisia kukkia ja kävele varovasti ja nakkaa, niin tulee hyvä kuva. Ota noita keltaisia kukkia ja heitä vettä. Niin, oikein varovasti liikut. Tuut rantaa istuu, niin ne... Ne pitää olla ihan varovasti. Kato näin. Tuu tuohon viereen istu. Heitä siltä puolelle. Tuu siihen viereen. Heitä sinä ja istu siihen. Vettä. Vettäkö? Niin. Lähtikö ne pelle? Heittää vaikka vähän heinää torkkyä tuo. Ne tulee takaisin. Ne on varmaan pullasorassa. Ei sulla autossa leipää. Ei. Ratoku on ihan... Niin, näkkileipä olisi hyvä. Tai jotakin... Tai kuisleipä. Ja ranskan leipä. Niin. Nehän söisi kädestä. Minä otin kameran laukusta, niin ne tuli heti tähän. Ne on 9 nyt poikasta. Onko niistä joku emo? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tuolla on 3. Ja tässä on 3. Tässä on 6. Niin. Korina vihriää heinä. Siellä on 35 astetta mittarissa. Joo. Eikö se ensi viikolla jo vähän viilen? Ensi viikolla alkaa vähän erilainen. Kaos. Jakso. Se on niin kuin nyt viikonloppu, että saadaan ottaa aurinkoa niin. Viimeisiä päiviä. Tai mistä sitä tietää vielä? Niin. Se voi, että se jatkuu sitten vähän tästä uudestaan. Niin. Kun sataisi vähän vettä. Vettä se vaatiikin vuotta. Se on niin kuivan näköinen. Niin, ei liian. Hyvä, että jos saa kasvaa. Niin. Lomalaisten lapsia sulla mukana? Joo. Leena. Joo. Leenan tytön. Kohta 10 minuuttia. Tuommoiset kesuttuu, niin nehän kävelee vaikka pirtti. Onko tämä emo tämä? Se on vähän... Entäs tuo toinen? Onko tuossa se vanhemmat?
Ne tuli tuolta rannalta. Niille pitäisi olla talveksi joku lämmin paikka, huone, että ne saisi siellä olla, odotella seuraavaa kesää. Tässä pitää uimassa käydä minunkin. Mikä? Uimassa käyvä. Mä lopetin 90 vuonna uimassa. Miksi? Ei kehtaa. Hiihon lopetin 90 vuonna hiihon ja uintiin ja honkimisen. Lopetin kaikki kun se on. Aikaa. Pyöräily aloittaa sitten. Niin joo. Sitten minä jonkun aikaa pyöräilin. 90-luvulla keräsin porukan niskalta ja ajettiin pyörällä Puolangalle syömään ja sitten Valkatapoon. Joo. Olen minä pyörällä ajanut Kalajoellekin. Joo. Siellä oli 3,5 viikkoa oli siellä. Eikä ollut takaisin lähteä ajaa. Sitten oli pakko lähteä Kutapuolelle, piti töihin. Niin. Tulitko yhtä soittua takaisin? Sillä tuli 8 tuntia meni. Niin mennessä meni 8 tuntia, kun meni 8 tuntia. Tuli 10 kilometriä yli kappalaa jollain. Niin. Meni tasan 8 tuntia. Kotua lähi 9 ja 5 oli perin. Joo. Ja sitten tullessa meni 10 tuntia, kun oli vielä kuumempi. Ja sitten kumi puhkesi tuossa, kun oli särkenyt tuo tyrrämätin alun tuosta. Niin. Niin. Särkenyt, niin se oli sellaista kiviä, terävää kiviä. Niin. Mennylle ajaa, mutta kriimaa ja sille ajaa paikkaa. Joo. Nyt tuli päästä. Kissan kieltä. Niin. Tse. Ne ei ole oikaisut tuota laituria. Ei ole vielä. Mennäänkö ne tälle kesään sinne? Ei ne kerkeä. Tuo on ollut helppoa oikaista. Siinä on oikein niinku nousu.